Jos noin, niin saisit valita yhden ainoan ainesosan autiolle saarelle, niin mikä olisi? Kyllä se olisi peruna. Lohko tai ranskalaiset. Jaha, katsos kuka tulee. Vanamoja 3. Seimi Oliveri. Mitäköhän asiaa sillä... Katsotaan perkuleen tärkeetä on. Morjes. Moron. Se on urvelot sillä tavalla, että yleisöltä on tullut paljon reklamaatioa. No. Tässä ravintolassa ei tarjota muuta kuin kastiketta ja perunoita. No mitäs vikaa siinä on? Munkin mielestä se on parasta ruokaa. Tän päivän yleisö ei vaan tykkää, että tarjotaan samaa sohjoa päivästä toiseen. Tiedätkö mikä on karam tikka masala? Palokärjen mä kyllä tiedän. Älä pelleile! Edupoli järjestää eksoottisen ruoan valmistuskurssit ensi viikolla. Maanantaina alkaa. Siinä viikonloppulukemista. Mä oon ilmoittanut teidät internetissä. Ei pitäisi olla liian vaikeeta. No ei. Älkää polttako ittenne loppuun. Meille piti tulla Itä-Suomesta sukulaisia. Muija keitti vahingossa 12 litraa kauravelliä. Tulkaa syömään. Tunnin sisällä. Se jatsasta ja muuten kattilaa.